back in. Whoa! Huge flames from Stefan. Identical reaction times. Oh yeah, look at this. Look at this. Samo. Alright. 6.611 for Samo. Ei ihan semifinaaleihin. 1.82 reaktiot Kaapo Lehtoselle. Se oli sitten siinä. Kaapo Lehtonen menee menojaan. 9.22 ajaa Kaapo Lehtonen 12 kilometriä tunnissa ja se on... Comes out of it, but next in line in my papers would be the Super Twin bike, Super Twin Top Fuel bike. We'll see what comes up in just a little. Old bike, NMC, let's go. Samu Kemppainen lähti paremmin kakkosradalla matkaan, mutta Chris Markus otti kiinni ja meni ohi. Ja se on näin se meni, Markus. Racetrack winner is Jimmy Åhlund. And pro modified winner, let's make history, Jimmy Åhlund! Oli 3.7. silloin. Meidät vihittiin 2010 täällä, tässä paikalla. Muistettava paikka. Oh, tämä on muuta. Muistoinen paikka. Tiedä, mitä on. Alastaron radan viimeinen lähtö ajettiin. Kiitos. On hyvä maa. Kaikki aikaa. Hienosti. No niin. Kuka meidän hetkiä mietitään? We need Alastaro, the complete team, man, go to Alastaro. Nice race, one of the best in Europe. Bye bye Alastaro ja niitä ronatiolaiset täällä. Nähdään Kauhovalla. Put on a different driver suit, getting a